Jai. Miten sä? Hei! Okei, tuolta vissiin päätystä pääsee. Mä ajattelin, että sä oot niinku tällaisella niinku suljetulla parvekkeella. Mut joo, me ei saatu Spectre-statusta. Musta tuntuu, että tässä kyllä on jonkunlaista variaatiota. Mitenkään perhana vielä. Mutta on kyllä ihan samannäköinen tää mesta, mitä ykkösessä kyllä. Mut joo, se oli siinä tosiaan. Ei päästä tutkimaan sen enempää. Joten tota, me varmaan ehkä lähdetään täältä pois. Olisiko näin? Katsotaanpas, mitä toi Jöyrinäli sanoo. Se sanoo, että me ollaan tehty. Mitä se itseasiassa niin kuin sanoo tarkalleen? While they were blah blah blah. Okei. Ei niinku oikeastaan mitään. Eli. Joo. Me ei varmaan tällä kerralla mitään näistä aloiteta. Tästä on sellainen... Olisiko tossa about... Puolisen tuntia jäljellä. Joten tota, pitäisikö meidän itseasiassa niinku Overlordia tosiaan sen lisäri. Sitä me näitä tekee. Olisiko toi Firewalker? Vai N7 Lost Operative? Mä en mitään kärryyt, minkälainen tehtävä toi oli. Mut anyway, me lähdetään kyllä niinku täältä pois. Päästäänkö me itseasiassa niinku... Okei, mä oltais itseasiassa päästy suoraan Normandille. Pystykö tän skippaamaan? Kiitos! Joo. Se vois olla kyllä jompu kompu. Joko se N7 operative juttu tai sitten. Commander, you've received a new message at your private terminal. Se Firewalker, mitäs tänne on tullut? Aika paljon. You are not dead from Emily Wong. Eikö se ole tää reporteri Naikkonen kans tää vähän järkevämpi? Aasialaistaustainen. You are alive. How come you broke whatever cover you've been on, but didn't offer an exclusive interview to your favorite reporter? Whenever you come up for air and are ready to talk, let me know, okay? Siis onks se niinku Citadelissa? En tiedä. Consort Saira, herranen aika. Nyt tulee niinku viittauksia ykköseen vallan kamalasti. Commander, I thought that my gift of words had been incorrect and embarrassing notion, but my contacts tell me you yet survive. I am pleased to hear that your journey continues, though I sense that you head toward an even deeper darkness. When you fought Saren, only your resolve was tested, but now I fear you cannot rely only on your own strength. Take whatever steps you must to ensure that those battling at your side fight with clear minds and glad hearts. Be well, Consort Saira. Ja siis mun mielestä, tai mun muistaakseni Sairaa, nähänköhän sitä enää ollenkaan? Mä en itse asiassa ihan niinku tarkalleen muista. Mutta tota joo, näköjään viesti saatiin, tota mä muistan. Dr. Chloe Michelle, siis herranen aika. Näköjään tää Citadelissa käytiin niinku. Joo. Dear Commander Shepard, I was your love was blah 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 blah. Eiks tätä lukee kokonaan? Garrus ever again. Clean up the boards. Hän teki tämän Saren. Is Garrus with you again by any chance? Kyllä. I left a few messages on his public accounts, but... Yeah. If you know where he might be, I would really love to hear from... Okei. Okay. Okei. Eli nyt niinku Citadeliin tuli lisää väkeä. No joo, ne voidaan sitten vaikka seuraava kerran, kun käydään ostoksilla. Mut siis joo, toi oli tosiaan toi Dr. Michelle, joka oli tota ykkösessä siellä Wardale, se tohtori Snaikkonen. Jonka kautta itse asiassa oikeastaan Garrus liittyi meidän ryhmään. Siinähän se Garrus tosiaan oli silloin. Joo, mukavaa kyllä. Viittauksia ykköseen maistuu aina. Commander, mutta... I've already thrown together jaa, some sä sait of my calamari jo. Gumbo. Here, try a bite. Totta kai. Truth told, it's based on an Asari recipe. Seems a little cannibalistic to me with their tentacle heads and all, but they ain't no good grub. Anyway, thanks again. You really came through. Jei, saatiin expaa 50. Eikö se 50 nyt ollut ihan hyvä määrä? Joo, 60 tarvii enää seuraavaa leveli. Joo. Joo, mutta totta. Mitäköhän me tehtäis? Niin, ja se hemmeti hamsteri. Nyt niinku case hamsteri. Onko se täällä? Se on siellä!
No mikä hel... Mä oon kyllä ihan sata varma. Mä oon ihan sata varma, että... Onko se kolmosessa? Se muuten itseasiassa taisi olla kolmosessa. Nyt menee niinku pelit sekaisin. Joo. No messages for you, Commander. I don't know what to feel about Grunt. My psych reports refer Oak here. We have no guarantees that Grunt is mentally stable. I get the feeling he just doesn't care about anything, including who lives or dies. Is there anything I should know? Anything else, Commander? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. Joo. Se taisi kyllä olla, se taisi kyllä olla kolmosessa itse asiassa. Nyt kun rupesin miettimään. Joo. Noni. Olen idiootti ja sinne on tullut aikaisempiin videoihin varmaan hirveä määrä vihaisia kommentteja. Ei perhänä idiootti. Et sä muista mitään. Joo, researchataan nää. Jaa, mä en saa niinkun... Mä en saa kumminkaan päivitettyä tuota heavy pistooliakaan. No, ei mä oon mitään. Tää on tek durationia ainakin. Mutta olisiko se toi N7 operative setti? Musta tuntuu, että se voisi ehkä olla lyhyempi, en tiedä. Eclipse based on the planet Lorek. Fathar system Omega Nebula. Näkyykö se niinku ihan tässä setissä? Taisi pikkasen taistelukin tähän loppuun. Loppuun tälle naatus kerralle. Se on Overlord. Se itse asiassa niinku näy tässä kyllä. Minkäkään takia se muuten itse asiassa näyttäis? Okei, eli mä joudun kattoo nyt sen tarkasti. Eli... Omega Nebula Fathar System. Omega Nebula Fathar. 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 Omega Nebula. Omega. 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 Vai onko tää itse asiassa muuten... Eikö siis tämähän on Omega Nebula. Kun siis tässä muissa saiko tässä lisää alueita ostamalla tähtikarttoja? Mä en ihan tarkkaan muista sitäkään. Mut siis joo, tämähän on tää, missä me ollaan käyty jo. Eli se on Fatharis. No niin, mennään sinne. Eli sinne. Musta tuntuu, että tää ei oo hirveen pitkä tehtävä. Ehkä jopa voitais saada tää tehtyä tällä kerralla. Jaa. Rich Planet. Skannataan tästä nyt nopeesti. Platinumia ainakin tarvitaan nimittäin lisää, koska se on näköjään aika vähissä. Aika vähissä. Launching probe. Tosin eipä noista tainnut mikään noista researcheista olla siitä kiinni. Että mulla ei ole ollut tarpeeksi resursseja. Et se oli vaan siitä, että mulla ei ole tarpeeksi päivityksiä. No, eikä täällä mukaan oo mitään. Siinähän sitä platinumia vasta onkin. Mitä meillä on? Meillä oli 17 000 ennen kuin me tultiin tälle planeetalle. Ja nyt meillä on jo... No, paljon tämän jälkeen onkaan. Vaan yli 23 000. Yli 24 000. Jumalautsi. Ei huono. Ei huono saada. Moderate, saisiko täältä vielä... No siitä vielä platinumit tältä. Joo! Melkein 10 000 saatiin yhdestä planeetasta. Nice. Very nice. Kumpi se olisi? Mä uskon, että se on toi pikkuplaneetta. Tää just meni väärin. Jätetäänpäs suut viimeiseksi. Ja mä kuulin kyllä. Tämä on good. Jaksetaanko me good? Otetaan nyt goodikin. Ja platinumia maistuu. Maistuu. Ja se on taas tietysti yksi kysymys näissä resurssien etsimiseen, koska siis kaikkiahan ei tarvii käydä läpi, että me saadaan kaikki noi tehtyä, tai siis mikä se nyt on, researchattyä noi kaikki päivitykset. Eli siinä mielessä se voisi tehdä tietysti silleen, että me tässä niinku matkan varrella aina niinku, jos tälleen vaikka mennään uudelle alueelle, niin skannaillaan. Ja sit jos tulee niitä hetkiä, että tuntuu, että niinku ei saa kaikkia researcheja vedettyä niinku ilman sellaista, että lähtee erikseen mettästä
mettästää tota resursseja, niin tota sit vois vetellä sellaisia erillisiä settejä. Mut nyt! General distress. Probe jonkunlainen distress calli siellä on. Probe launched. Sitten on täältä nämä resurssit ensin. Mä katsoin tarpeeksi. No, otetaan siitä. Hyvin näitä probeja kyllä menee. Tuonkin muistaakseni kyllä saa päivityksen. Päivityksen, jolla tota... jolla saa sit noita enemmän ostettua kerralla talteen. Nythän meillä tosiaan vaan 30 probeja pystyy saamaan. Joo, niin se on tossa ihan lähellä. Joo, eikä toi riitä, otetaan. Otetaan distress-signaali ja lähdetään tsekka. Signalscan stiekätön transmitter matching servers encryption. Unknown deep cover operative. Servers operative life signs unconfirmed. Okei, eclipsejä olisi siellä. Lähdetään tsekka. Lähdetään tsekka. Mun muistaakseni näitä on muutamia tämän tyylisiä settejä, nää ei oo hirveen pitkiä. Me todennäköisesti saadaan tää vetettyä tähän sopivasti tähän loppuun. Eli nyt sit otetaan ihan turpaansa. Niin Kasumikin on mukana. Mua oikeesti Kasumi kyllä vähän niinku kutkuttelis. Kutkuttelis aika kovasti. Mutta tota... toisaalta koska Miranda ilmeisesti on edelleen meille se paras... paras valinta. Ja koska Mirandalla on jo toi overloadi, niin tota, sen takia ehkä Mordini olisi parempi. Mikä muuten Grantilla niinku? Joo, sekin on vähän tällainen soldier-tyyppi. Joo, kyllä me mennään Miranda Mordin kaksikolle. Ja tota, siellä jo sulle sais... okei, okay, overloadi. Kumpi? Heavy overload, area overload. Eli käytännössä tää ero on siitä, että joko sä teet yhteen enemmän damagea tai sitten sellainen, joka levii. Katsotaanpas. Joo, tässä on 3 metrin impact radius, tässä on 1.2. Tässä on 200 pointsia. 160 pointsia. Joo, muuta eroahan sinne ei oo. Mitenköhän tää nyt tekis? Toisaalta mä ehkä ajattelen, että yksittäiseen on siinä mielessä parempi, koska toi tietyllä tavalla, jos se osuu tolleen moneen, niin siinä ehkä niinku joutuu ehkä enemmän jotenkin ajattelemaan sitä, että nyt mun pitää hyödyntää sitä ja sit mun pitää tähtäillä silleen, että ne on niinku jotenkin samassa klimpissä. Niin mä otan heavy overloadin. En tiedä, onko kannattavaa, mutta sen mä otan. Ja näitä tosiaan pystyy respekkaamaan sitten noita pisteitä, että jos tuntuu, että tehdään virheitä. Avalanchista mä en tykännyt. Mä otan missään launcherin testiin. Mä muistan, että se olisi aikaisemmin, että pelikerralla, että se voisi olla ihan jees. Tosiaan toi grenade launcherihan meillä oli alku. Joo, teillä on Carnifexit. Nonni! Sitten. Mikä on Bogie? Eikä puhuta siitä YouTubettajasta. Joo, eiköhän me oteta varmaan assault rifle käyttöön ja sit lähdetään etenemään. Eli eclipse sotureita todennäköisesti odotettavissa. Kaikki järjen mukaan otetaan save. Recover stop. Wow! Nyt Miranda, näytä sitä sun heavy overloadia. Ja se otti silti tykkösellä pois. Siinä mielessä ihan jees. Tietysti mä mietin sitä myös, että niin kun, olisinko mä saanut näitä perussoltuilta. Mitä sä huudat? Perussoltuilta tota niin kun ton shieldit pois niin kun ihan sillä perus. Ilman tota heavy overload päivitystä. Koska jos näin oli, niin silloinhan periaatteessa toi menee tietyllä tavalla ehkä pikkasen hukkaan. Okei, sulla on barrieri. Tehoako overload barrieri? Ei. Jaa, ja meillä on sit vähän niinku lirissä. Ehkä.
ehkä vähän lirissä. No suhun ainakin pitäisi tehoa. Nice! Sua sä tiput siitä. Ai. Nyt piiloon. Jop. Mä mietin, että koska nää mun panokset on ainakin teho shieldejä, mutta tehdäänkö nää barriereja? Siltä ei. Jaa, sä oot! Ai. Nyt on pakko kerrota happea. Ne jää näköjään sinne. Nyt mä testaan vähän. Heppa. Okei, sä otat aika hyvin lämää. Saatanko mä sut ryöpiin? Sait. Näin se tehdään. Ei! Räjähti saatana. Joo. Niin, eli mä en ihan tiedä, että oliks toi välttämättä sittenkään toi heavy overloadi oikea valinta. Door is locked. Eli ei mennä sinne. Siinäkin on lukossa, mutta toi on auki. Koska nimenomaan tossakin oli kyllä sellainen skenaario, että jos me oltaisiin heitetty siihen se chaini overloadi, niin se olisi kyllä hypännyt aika moneen viholliseen. En tiedä. Katsotaanpas. Serpens Edge Tyrone Rawlings. The data could conclude prove Cerberus' involvement in Drachna experiments. Joo, näinhän törmättiin tosiaan ykkösessä. Okei. Difficult to capture. Niin se napattiin, se agentti. Interrogation has failed. Okei. Mitä? Eventually, Agent Rawlings resistance caused tempers to flare. Okei. Okay. Eli siis... Vissiin kuustelut meni vähän niin kuin out of hand. Puoli ja toisia vissiin. Siinä sitten kuoli. Kuoli agentti. Eli se ei ole enää pelastettavissa, mutta se data on pelastettavissa. Nyt mä muuten kusin tän. Niin kuin okei. Okay. Pääsin vielä pois siitä. Saatanko me tästä niin kuin ovi auki vai mitä tapahtuu? Saatiin ovi auki, mutta on sekat... Let's do it. Toivottavasti sieltä ettei hyökkää kukaan kimppuun sillä välin, kun mä... Okei, ne vissiin taistelee, joo. Eli tässä tosiaan on silleen, että aika ei tietyllä tavalla pysähy. Pysähy siksi aikaa, kun sä häksäilet tai teet jotain muuta. No, eikä ne pysy hengissä sen aikaa. Jaa, siellä ei ole niinku miraata. Siihen suojaan. Hop, mene suojaan. Kiitos. No joo, siinäkin olisi taas shieldi vihollisia. Samassa klimpissä ihan saakelista. Joo. Se voi olla, että mä ehkä jopa vaihan ton respekkauksen kyvyn. Mä en muista kuinka paljon noin maksaa noin respekkaukset. Kansiks noita oikeesti niinku harkita puol tuntia ottaa selvää etukäteen noista viimeisistä valinnoista vai... Pystyykö vetää tolleen vähän mutulle ja sitten pystyy ihan suhkot halvalla. Ei vitsi! Joo. Mä näin ton, että mulla rupes olemaan heltti vähissä, mutta mä ajattelin, että pystyn vielä ampuun. Perhana vieto. Ahneella on paskainen loppu. Me saatiin kuitenkin save sen ensimmäisen taistelupätkän jälkeen, joten ei tässä mitään hätää. Ei hätiä mitiä. Joutuu vaan ottaa nää bypassit uudestaan. Joo. Mut tosta tosiaan saa olla tässä kyllä tarkkana. Et tietyllä tavalla vaikka on toi rushi päällä. Niin ne tosiaan silti tekee sitä lämää kumminkin. Niin Mä otin itseasiassa muuten taas väärässä järjestyksessä. No joo. Niin vaikka on rushi päällä, niin... Pitää olla tarkkana ton damaken kanssa, mitä ottaa. Ettei käy niinku tossa äsken nähtiin. No joo, eipä se nyt niin kauheeta ollu. Hirantaa, mä tuun apuun. Näetkö siihen? Tos. Jaap. Tietysti on periaatteessa semmonen etäisyys, että...
Ehkä vois jopa niinku ottaa sniperin. Mutta tota mä poraan tällä assaultilla. Ai nyt taas tarkkana, herranen aika. Sieltä lähti puskee. Minkä takia mä en saa... Eiku... Pitäis katoa niinku melkein oikeita skillejä. Come on, pääosumia. Kuoli. Nice. Kuinka kauan sulla oikeesti... Wow, sieltä tuli vissiin bossi. Sieltä tuli vissiin bossi. Ah, niin varmaan. Okei, okay, se meni itse asiassa ohi. Come on, Miranda. Miten sä pystyt ampumaan ohi? Miten sä pystyt ampumaan ohi? Kun siis varppihan tosiaan tekee... Tekee tota... Barriereihin. Ai, nyt suojaan! Joo, oli ehkä pikkasen lähellä. Oliko pikkasen lähellä? Ehkä pikkasen lähellä. Toisaalta taas tosta heavy overloadissa, niin nythän se taas toisaalta, kun oli tollain kovempi vastustaja, niin se teki taas sit siihen enemmän lämää, joka on taas hyvä juttu. Nice! Morli tippuu hetulla. Kyllä. Eikö siinä kaikki? Siinä taisi olla kaikki. Et en tiedä, se saa tosiaan laittaa kommenttia tulemaan, että kumpi noista ehkä olisi sitten parempi. Parempi valinta. Parempi valinta loppupäivitykseksi. Tuohon overloadiin. Tietysti hyvä tilannehän olisi semmonen, että tota... olisi kaksi hahmoa, jolla olisi tota overloadit, ja sitten se toinen olisi sellon se area-efekti. Ja toisella toi heavy overload. Sehän olisi sellainen ihanne tilanne. Eihän tää tuu enää vihuja. Ei tuu. Oh god, siinä on vissiin meidän Cerberus operative. Ei oo hyvässä hapessa. This computer contains the encrypted intelligence extracted from the captured Cerberus agent. The information could adversely affect Cerberus if it were ever circulated publicly. Okei. Joo, the information could adversely affect Cerberus. Eli siellä on jonkunlaista tietoa nyt siitä, että Cerberus oli Ragnain kanssa hommissa. Mut siis onko siellä tavallaan niinku sellaista tarkkaa tietoa, että mitä sitten on tieto tavallaan opittu? Mä en ehkä pistä Allianceille sitä. Jompikumpi näistä. No tietyllä tavalla se tieto oli jo alun perin Cerberuksella, niin... Minkööt sinne? Data uploaded to Cerberus command. En tii. Mut joo, saatiin lepelisi. Oli niin lähellä se nousu. Mut joo, se oli tommonen hyvin lyhyt. Just sopivan mittainen täytyy sanoa. Muistelin oikein, mutta kerran jopa kuoltiin. Mut joo, siinä saa tosiaan ottaa kyllä tarkkana ton Rushin alaisenakin. En tiedä, mitä vaikutusta tuolla päätöksellä on. Varmaan viestiä saatiin siihen. Commander, you've received a new message at your private terminal. Varmaan Illusive Mani kiittelee. Tai jotain. We received the data. Blah, blah, blah. By retrieving this data, you have inserted that his death was not in vain. Okay. Thanks to you, we can safeguard our already fragile reputation. Well done. Okay. Eli siis aihe, datan aihe oli tuttu, mutta sisältö ei. Joo. Mutta. Joo. Saatiin se tehtyä ja saatiin itse asiassa niinku leveli. Meillä olisi 4 bongo gonga bongo. Mutta sit tässä varmaan heittää tuon. Joo. Musta tuntuu, että toi Combat Master on sit seuraava, mikä me yritetään täyteen. Concussive Shot me varmaan otetaan se, ettei mun mielestä oo mikään superhyvä välttämättä. Mutta tota, me varmaan heitetään tähän, koska saadaan yksinkertaisesti näitä
no, tää oikeastaan niinku boostaa kaikkea. Sitten viimeisenä saadaan tota... Joko weapon damage, storm speedi ja bonus power, siis damage powereihin tai weapon damage, storm speedi, durati. Siis ei nää on ihan samat, paitsi joko damage bonus powereihin tai duratian bonus. Eli onko se niinku tavallaan, eikö se tohon rushiin silloin liity? Eikö silloin duratian ole parempi, koska mä en tehdä enempää damage? En tiedä, mutta me ei sitä saada joka tapauksessa, niin otetaan toi. Toi päivitys. Mutta mun mielestä aika täydellisesti tässä rupeaisi olla niinku 1.5 tuntia täynnä, joten me varmastikin. Joo, me lopetellaan tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta, minä olin Tikru 2 ja tässä oli jälleen kerran pikkasen Mass Effect 2. Ei oikeastaan, no joo, tietysti toi Citadel oli tietyllä tavalla pääjuonitehtävä. Niin tehtiin se. Sitten ollaan pikku taistelupätkä tohon loppuun ja ensi kerralla me voitais ehkä, todennäköisesti me voitais tehdä The Convicti. Eli käydään Jacki värväämässä mukaan porukkaan. Se mun mielestä voisi olla seuraava kerralla se juttu, koska tää toisi tietysti nää kaksi lojaaliustehtävää niin sanotusti. Mutta mä ajattelin, että eka värvätään ne, jotka nyt saadaan, ja sitten keskitytään noihin lojaaliustehtäviin. Eli varmastikin mennään tää tekemään. Sitten tää tosiaan on, no Overlordi nyt on ihan se sivutehtäväsetti, tai siis lisärisetti. Ja mä en yhtään tiedä, missä vaiheessa mä tuun tekemään näitä lisäreitä. Tosiaan toi Kasumi nyt, sen mä nyt teen tässä ihan niinku matkan varrella, mutta sitten nää kolme muuta lisäriä, eli Overlordi, Arrival ja Lair of the Shadow Broker. Koska Arrival, se ihan niinku menee kronologisestikin, se on emopelin jälkeen, päikunen jälkeen. Mutta noin kaksi muuta periaatteessa ei. Mun mielestä tietyllä tavalla Lair of the Shadow Brokerkin mun mielestä ehkä tietyllä tavalla sopii emopelin jälkeen, mutta sitten taas Overlordi, mä en ehkä tiedä siitä. Mutta siitä saa kans pistää kommenttia, että onko mielipidettä siitä, että miten vedetään. Että vedetäänkö päivän ensin läpi ja sitten lisärit, vai vedetäänkö lisäreitä sitten jossain vaiheessa niin päivän keskellä. Mutta joo, se on sitten sen ajan murheita se. Ei sitä osia muuta, se on meikä puolesta loistavat jatko kaikille ja me nähdään ensi kerralla seuraavien videoiden parissa. Joo, ei siinä varmaan muuta sitten kuin että morjens!